Joo, kiitos kun olette saapunut paikalle tämän rundin avajaisiin. Oli kyllä tosi upea keikka Immanuelilta. On itsellekin aika harvinaista herkkuu tämmöiset, kun on tullut tosissaan elämässä oltu koko aikuisikä myöten vankilassa, niin on jäänyt vähän vähemmän tämmöiset normaalit ajanvietteet ja tapahtumat. Kun Roni todistusta kuunteli, niin hänellä oli sitten taas niin lähtökohdat sellainen, että oli hyvin rikkinäinen perhe. Ja mulla sitten taas, vaikka vanhemmat oli eronnut, niin mulla oli sitten taas tosi hyvä lapsuus kyllä. Et siellä oli kaikki edellytykset ja lähtökohdat kyllä. Paljon onkin parempaakin. Mitä en karu, enkä mitä tekisi toisin. Nyt saa olla tässä. Ja kaikki meni hyvin. Oli normaali lapsuutta siihen teini-ikään saakka. Sitten alkoi se joku ahdistus tai jotain mä eteen sisälläni semmoista rauhaa. Ja siihen tuli sitten kaikki uudet kaverit. Tuli alkoholi, kaikki hauskan vietto, mikä luokitellaan nyt maailman syömisiä normaaliksi. Teini-ikäiset ja sen ikäiset sitä harrastaa, eihän se mitään normaalia ole. Sitten se vauhti kiihtyi ja se kaikki se mitä teki sitten siinä hauskan piossa, niin siitä kasvoi vaan se syyllisyys sisään sitten. Ja sitten sitä pakeni taas alkoholiin ja vähän muihinkin päihteisiin jo siinä vaiheessa. Kunnes se johti sitten niin epätoivoiseen tilanteeseen, että kun piti saada sitä alkoholia ja päihteitä, piti saada se ahdistus ja paha olo pois, niin tuli sitten ensimmäinen linnatuomio. Törkeä ryöstöyritys ja tapoyritys ja ampuma-aserikos. Luojaa kiitos siitä, että ihminen ei kuollut. Sekin oli lähellä. Sitten se vauhti kiihtyi, vaan kun tutustui linnassa taas uusiin kavereihin ja siihen maailmaan. Eli päihteet sai paljon helpommin sit käsissä, kun oli niitä kavereita, ketkä sen kanssa pelasi. Sitä rallia se sitten oli 2000 vuodesta 2022 vuoteen. Kunnes mä jäi tälle tuomiolle kiinni. Ja sitten se pysäytti sitten. Mä olin lokakuun 2. päivä päässyt pois 22 ja uuden vuoden aattona. Mä jäin tää tuomio kiinni ja tapoyritys. Mä olin koko ajan sen jälkeen, kun mä sen vuoden sitten tää tuomio alussa päihteettömän osastoon hiljennyin ja vetäydyin sillä miettimään, mitä mä oikein touhuun ja miksi mä touhuun näin. Mä tajusin se, että mä oon ollut aina siinä lapsen uskossa, niin mä oon ollut sitä myös silloin niin hurjin vuosin, mutta mä oon sysännyt se vaan johonkin, että mä oon ajatellut sitä. Ja sit silloin samana iltana, kun tää rikos tapahtui, mistä ne jäi kiinni, niin jopa kiesi Jumala, että se oli niin riivattu se touhu jo, että mä kuvittelin ihan jotenkin megalomaanisesti, että on vaan jotain, niin kuin maailma ajattelee ja uskottelee, että on vaan niin vahvoja ja heikkoja ja todella sairasta ajattelua. No, sit se pysähtyi, kun tapahtui tämä rikos ja otettiin kiinni. Ja äkkiä se tajusi, että Jumala sen pysäytti. Päätti, että nyt riittää. Sieltä päihteettömän Turusta sitten 2-3 vuonna helmikuussa siirryin Naaraiden vankilaan. Siellä on tämmöinen vankien oma raahattu ja rukouspiiri.
mitä vangit oli itse järjestänyt joka ilta kokoontua. Saanko mä ja Riku ottaa pari pizzaa? Yksi kaveri, ketä siinä oli sit siinä Naarakehoin tutustunut, niin pyyteli muutama kerran sinne, että piiriin mukaan ja aina se sattu tulee jotenkin se vaan, että en mä nyt tänään toi mukamas jotain kiirettä. Mä tuun sit ensi kerran. No sit herra täräytti sit sillä oikein kunnolla, että mä olin 1-2 hengen huoneessa asuin. Nuo edelliset suhteet, kenen kanssa mä olin 6 vuotta, niin oli semmonen, voisiko sanoa, vihollinen mun siinä hetkellä, semmonen toinen mieshenkilö, mikä oli kolmiodraamaa sit ollut tää mun silloin se tyttöystävä sen kanssa, niin mä katsoin, tuli töistä joku kerta, että oli petirökkeet sängyllä. Sitten jaa, tullut uusi huonekaveri. Lähdin huoneesta pois, niin tää kyseinen henkilö tärähtää. Mä oon siis Porista kotoisin. Niin se todennäköisesti yleensä käy samasta kaupungista siinä Naarajärveen Itä-Suomeen joku tulisi. Ja sit vielä tämän henkilön pamahtaa naamaa eteen ovella. Silloin tuli sit se, että nyt tarvii päästä johonkin rauhalliseen ja neutraaliin paikkaan. Silloin mä menin sitten kaverille, Tino sanoi, että kokoontuuko te tänään se piiriin? Sanoin, että joo, mutta tänään mä tunsin. Mä olin siinä vuoden aikana, kun mä olin filosofioinut itsekseni, niin mä olin miettinyt sellaisia tiettyjä oivalluksia tai ajatuksia, että millaisia asiat pitäisi olla ja ihmistä ajatella ja elää. Sitten se raamattupiirissä yhtäkkiä, kun se luettiin tiettyä muutama jae aina, kierrosta mentiin. Mä jämärin lukemaan sitä raamattua pidemmään siinä ja pääsin huomaamaan, että täällä on niitä meikäläisen oivalluksia. Tää on raamatus ja siinä kohtaa mä tajusin sitten, että kattelin vähän ylöspäin ja tajusin, anteeksi, että ei nää ollutkaan mun oivalluksia, että nää oli sun oivalluksia. Sitten jätkä kysyi siinä, että keskusteltiin, että kysyi tilanteesta siitä, että kysyi, että haluanko mä tehdä uskoratkaisun. Mä ajattelin sitten siinä, että mä oon kaikkeni kokeillut jo tässä elämässä. Muut vaihtoehdot, että se oli just se, mikä oli pysähtynyt miettimäänkin siinä vuodessa ja vetäytyi. Mä ajattelin, että mulle ei enää keinot riitä. Aina niin itsevarmaan lähtenyt siviiliin ja taas sama toistuu. Vaikka on hienoja autoja, joilla on ollut rahaa kaikkea, mutta ei mikään tuonut sitä rauhaa. Sitten mä tein sen uskoratkaisun ja siitä tuli saman tien tuli sellainen niin rauhallinen olo. Mutta seuraavan päivän, kun mä heräsin, niin mä en muista, koska mä olisin nukkunut niin hyvin ja se herääminenkin oli, niin se oli niin levollista. Ja se rauhatunne, kun yleensä nollaan kun yöaikaan on kaikki hyvä. Etenkin kun se herätys ja kello ääneen. Niin se sama rauha oli vaan vahvistunut sisällä. Oli semmoinen tyyni hyvä olla. Se ajoi sitten tutkimaan raamattua enemmän. Ja yhtäkkiä se raamattu, mikä oli ennen ollut niin vaikea, mä ihmettelin, että kun se on ennen ollut niin vaikea lukea, että vaikka on ollut putkas, luntis, kaikissa, että vaikka ei olisi mitään mun luettavaa ollut kuin raamattu, niin sitä ei ole avannut. Lukenut vaikka nyt 17 vuotta vanhoja 7 päivää lehtiä ennen niin moneen kertaan. Sitten se löytyi sieltä raamatusta, löytyi sekin, että Herra peittää totuuden kaikilta muulta maailmalta. Sitten kun mä tein uskoratkaisun, niin se yhtäkkiä sitä pystyikin lukemaan sitä raamattua. Sitten mä kyselin, totta kai sitten luita, ketä uskoverit, ketä oli ollut pidempään uskossa, niin he neuvoi ja ohjasi alueesti asioissa. Ja löysin itsestäni semmoisen, kun mä olin lapsena ollut hirveän herkkä, mikä oli kadonnut vuosien saatossa. Että ei enää itkettänytkään mikään asia eikä mitään, niin alkoi yhtäkkiä tulikin niitä hyvän tyylistä itkua. Että herkistyi, jos ajatteli jotain asiaa, että luki raamattua, niin herkistyi Jeesuksen vaelluksesta, työstä ja siitä kärsimyksestä, mitä hän teki. Ja kun se ymmärsi vihdoinkin, että hän teki sen minunkin vuokseni. Siitä oli yli vuosi aikaa. Mä siirryin Jyväskylän
avovankilaan viime heinäkuussa. Ja siellä ei ole minkäännäköistä hengellistä toimintaa. Ja mä aloitin siellä pyörittää semmoista samanlaista raamattupiiriä vangeja. Nyt parhaimmillaan tässä on 13 tai 14 henkeä, kun kokeilutaan 2 kertaa viikossa. Silloin Niko tuli sinne vankilaan, ja tutustui Niko kanssa. Sekin oli ihan Herran johdatusta. Hän tuli just siihen aikaan, kun siellä pyöri se piiri. Mä olin siellä. Ja hän sai se jo 2 vuotta sitten tapahtuneen uskoutumiselle. Hän sai siihen taas vahvistusta. Ja uutta virtaanutta henkeä. Ja rohkaisua. Pitää itsestä tällä oikea tiellä. Ja tässä on jo aika selkeä todistus siitä, että sä pysyt Herran tiellä ja kuuliaisen, niin hän pistää sun kaikki hankkeessa menestymään. Tätä vastaavaa voi kokea ihan ketä vaan tuolta paremmissakin lähtökohdissa ollaan kaveri. Ei helppoa ole, eikä helppoa tule olemaan. Tässäkin on ollut kaikennäköistä vastustusta pitkin viikkoja. Niin vaan Immanuel veti keikka ja tunti on avattu. Se ehkä mitä mä tässä niin halusin sanoa, se että ei kenenkään tarvitsisi kärsiä niitä samoja ahdistusta ja tunteita, ahdistuksia, pelon, syyllisyyden, se kaiken niitä tunteita. Ja käydä, jos jopa samoja vastoinkäymisiä tai jotain muitakin vastoinkäymisiä läpi elämässä. Mä todistan tässä nyt siitä, että mä oon 43 täytä tänä vuonna. Ja mä 40 vuotta yritin kaikkea elämässäni, että löytäisin sen rauhaa. Ihan kaikkea. Eikä mikään tuonut sitä minua. Mä tein sen uskoratkaisun. Ja siitä mä todistan, että se on Jumala ainut, ketä voi se syyllisyyden ja ahdistuksen ja pelon ottaa sun pois ja tuoda sun se rauha sun sisälläsi. Sitä kautta todistan siitäkin, että vaikka olen ollut vankilas, mä oon joka päivä tuntenut olevani vapaa. Se paikka, fyysisellä paikalla ei ole mitään merkitystä. Ja sen kautta tullut kaikkia hyviä asioita mun elämään. Lapset, yhteyden lapsia takas saanut. Hyviä uskovia ihmisiä, mikä aidosti ja veljiä, mikä aidosti välittää ja pyytettömästi neuvoo. Ja toruukin, jos aihetta on. Koska se on ehkä virhekäsitys monille, että kun sä tulet uskoon, niin susta tulee jotenkin täydellinen. Niin ei tule. Mäkin on kaikkea muuta kuin täydellinen. Juuri hiljattainkin sortunut virheeseen, mistä on kärsinyt muitakin ihmisiä. Se usko tuo sen, että kun sä teet jotain virheitä, niin sulla tuo se se ymmärrys siitä, että sä teit väärin. Se tuo se aito paha olo siitä, että sä oot tehnyt Jumalaa kohtaan väärin ja sä oot tehnyt niitä ihmisiä kohtaan väärin. Ja sulla on halu. Siitä tulee se halu parannukseen ja muutokseen. Siinä Jumala on sun tukenas ja antaa sun voimaa siihen. Niin ettei sun tarvitse jäädä rypemään siihen pahaa olos ja vetämään viinaa tai kamaa tai ihan mitä vaan tekemään. Koska se tyyli ei auta sua, se ei auta niitä, ketä sä oot satuttanut. Ainoastaan se muutos on se parannus siitä, että sä toista sitä ja pyrit, että sä toista sitä virheitä. On se, mikä osoittaa kaikki ihmisille, että sä oot se anteeksiannon arvoinen. Toivon, että jos täällä on jotain ihmisiä, että ei ole uskoratkaisua tehnyt, voi tehdä sen nyt. Tai ainakin muistaa nämä sanat.
tulee se olo, että ahdistaa, syyllisyyttä ja kaikkea sitä pahaa, eikä tunnu oikein löytyvä pakotietä ja helpotus siihen. Se on ihan sama, sitä ei tarvi lähteä hakemaan mistään 200 kilometrin päästä. Joku sitten keskellä veren selkää tuo paahdas. Niin sä voit kääntyä Herran puoleen. Hän näkee sun ihan missä tahansa sä oot. Ja sä vaan pyydät häneltä. Sä voit sanoa ihan pelkästään senkin, että Jeesus auttaa. Ja hän kyllä kuulee. Kiitos, että mä sain tulla todistamaan teille tänään. Kiitos, että kuuntelit.